Moi, mä olen Aapo Salonen ja tässä tulee mun ääninäyte. Sameassa vedessä elää maailman suurin salamanteri. Siitä kasvaa aikuisen miehen mittainen. Se on elävä fossiili, josta tehdään kallista ruokaa ja lääkettä. Söderblom kertoo, että paikalliset saalistavat sitä dynamiitilla. Se huutaa kuollessaan kuin ihmislapsi. Sitä sanotaan sen tähden vauvakalaksi. Wauwaiu. Mitä sä luulet, että tuolla on? Tai mikä toi ees on? Niin. Mä luulen, että se on joku peitto, missä on reikiä. Ja siellä takana on jotain kirkasta. Mä siis uskon, että tuolla on muita. Jotain ystäviä. Kai ne vois olla tuolla peiton takana. Eihän niitä sieltä näkis. Mä vaan haluaisin olla varma siitä. Niin. Oishan se kiva tietää. No voisitko myydä minulle nuo oljet? Minä haluaisin rakentaa niistä itselleni talon. Mies suostui. Ja niin ensimmäinen pikkupossu rakenti itselleen oljista talon. Eipä aikaakaan, kun susi koputti ensimmäisen pienen porsaan oveen. Susi sanoi, kiltti pieni possu, päästähän minut sisään. Mutta pikkupossu muisti äitinsä neuvon. Ei kautta leukapartani, en aio päästä ketään sisälle. Kuului jo salainen kuiske. Sisiliskona sihisi. Viikon vierren kyynä kulki, kuun mennen karhuna mörisi. Yks on pirtti polttamatta. Miks pirtti räikön räähkän? Räikön vaimo Valkeuinen. Se sanan sanovi julki. Näytti tien viholliselle, neuvoi Räikkö piilopirtit. Räikkö röyhkeä ärähti. Sen varsin valehteletkin. Vai onko näkijä ollut? Vaimo Valkea todisti. On ollut näkijät vankat. Tähdet katsoi. Kuuhut kuuli.